No niin, moikka taas teille kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt mä en pelaa Geometry Dashia. Mä vaan ajattelin näyttää teille yhden, tai niinku en mä silleen niinku pelaa. Mä ajattelin näyttää teille yhden glitchin, miten te voitte tehdä niin mahdottoman levelin kuin te ikinä haluatte. Eli mä nyt voin pistää vaikka baalin ja noin. Ja sit mä voin vaikka pistää tähän nämä kaikki piikit tälleen, että siitä ei pääse. Näettekö? Siitä ei pääse. Mutta tää glitchi on näin helppo, että mä kerrankin teen tutoriallin. Elikkä ensimmäisenä sun pitää ottaa nämä kaikki niinku tähän edittiin. Sitten pitää panna group edit. Eikö siis, joo, edit group. Ja sitten hire daytile. Ja sit sun pitää save and exit. Sit sun pitää, tässä näkyy low daytile mode. Sun pitää painaa sitä. Niin tadaa, kaikki objektit, mitkä on hire daytile modessa, niin on lähtenyt siitä sun levelistäs. Eli sä käytännössä voit julkaista nyt tän. Eli nyt kun mä julkaisen tän ja menen tänne ja mä pelaan tätä, niin kukaan muu ei voi läpäistä sitä. Ja se on se glitchin ominaisuus. Mä voin poistaa tot levelitä. No missä se mun impossible on? Mä haluan sen mun impossible. Eikö se on? Jaha. Kuitenkin mulla on myös tämmönen nimeltä impossible. Ja jos mä otan ton low datailin taas pois, niin se on tämmönen. Mut jos mä pistän sen päälle, niin tadaa. Siis tää on niin helppo glitchi. Te ette voi kuvitella. Ja eikä tuskin Robtoppikat tietää tästä. Mut mä en ymmärrä, onko toi leveli tullut bännätyks vai mitä, kun sitä ei näy täällä. I don't know. Se on nyt näin. Okei, mut joo, tää tutoriallivideo oli tässä. Jos tykkäsitte, painakaa sitä peukkuu ihmeessä. Ja tykätkää tietysti muistakin videoista. Ja hei, 3 tilaajaa, niin tulee 100 tilaajan spessu. Mä en kyllä vielä oikein varma, että missä mä teen ja milloin. Mut joo, me nähdään sitten ensi videossa sitten. Moi moi!